Janne Pesonen. Niin, ei mä kyllä. Ei, ja sä oot Jenna. Sä tämä joukko on siellä 17 ja tulossa taulussa 6.14. Mä täytyy myöntää, että se onko mun tavaramerkki. Mä muistan, mä suun toi opitoinen. Ja yksi kieltäytyminen tuli tuossa. Siirrytään se kakkosesta kolmosajalle. Mä oon melkein tiedä, että Vaarajaana siellä kattelee, että on se hienonäköisesti tuo noin. Samoin edellä. Ja nyt kyllä isoa kättä liikkeelle, että on niin hienon metästä menoa tällä. Ottakaa huomioon, että joukkue on ollut erittäin korkealla sijoituksella kautta tähän kilpailuun.